No niin, Soilliks täällä taas terve. Ja tosiaan joku pyyti uutta koneiden esittelyvideo. Annet kuvaa uuden, tuleeko tästä kovin hyvä laatu. Mä kuvaan tämänkin nyt puhelimella. Mutta niin tässä on tää Deutschi 110, mikä on lastutettu 163 heppaseksi. Eli tää on niinku puoliautomaattivaihteesta, eli tässä on 1-6 vaihteet ja tässä on sitten ne pikavaihteet. Näkyy tuolla L, M, H ja S. Kumminkin semmoset. Eli 6-portainen tavanvaihteesta. Pikavaihteet saa joko tästä tai sitten näistä. Sitten nostolaitteet. Mekaaniset, nuo hydrauliikkalohkot, siitä saa nopeutta säädettyä. Sitten ulosoton kierrokset, ulosotto. Sitten suunnan vaihto ja no, eikö mä sen enempää sitä sitten. Pitäis uusi tuo satana vai mitä vaihtoa sanottiin iso. Tosiaan tässä on Tuhtinkärri tai V100. Siellä oli vietiin sitä vehnää. En tiedä saanko mä hyvin maalata. Tää kaattaa. Eli tosiaan pistä pausille vähäksi aikaa. Tämmönen kärri. Tässä on laitettu lisää laitteja ja sen päälle vielä yhdet lisää laitteja. Eli tää on aika korkea, kun tässä on niinku 3 lajit, kun ottais kaikki pois. Eli tämmönen kärri tämä. Lopulta tuolla, sitten tuolla myllyllä tuolla alhaalla. Sitten tässä on tää Aassi ja 68S. Eli tosiaan tuo on Deutsche vuosimallia 02. Ja tää on tää Puimrio 87, eli ei mitään hirveä uusia vehkeitä. Tämmönen. Voin mä kyllä hytissäkin. Tässä on viljaruuvi. Nää vähän vääntynee portaat, kun viime syksynä uppos, sieltä meni tuolta poikki. Tuosta tuo hydrauliikkasilinderi. Muistaakseni kun se uppos sinne ihan pohjia myötä, piti kaivinkoneella ottaa pois. Täällä on vähän paakannatsoja lattialla. Pitäis siivota tää. Tosiaan tää on 3-lovinen laatikko plus pakki. Sitten tässä on tää, millä saa kelaa ja nopeutta säädettyä. Käsijarru. No enpä mä sen kummemmin. Tuolta näkyy. Tää pitäis näkyä. Mutta tämmönen 3.9 pöytä tässä on ja sitten tän saa niinku tehdä näin. Sitten pystyy pärryttämään. Sitten tässä on tää kylvökone tällä. Ei nyt keväällä kylvetty ollenkaan, urakoitsija kävi kylvämässä. Tosiaan 3-metrinen tumee JC-päkki vai mikä. Kumminkin tässä on tää jyräpyörästä takana ja apulantapuoli ja sitten tässä ei ollut sitä heinäsiementä saa ja vetokoukkuun tulee tuo. Tässä on tää mun ruohonleikkuri, sillä on menossa ruohoa ajamaan kohta. Sitten seuraa. Tämä, jos joku luulee, että tää on myyty, ei oo myyty. Tää oli tää Deutsche EX 3.90 takapotku. Tuo jyrsi ei oo meijä, se on lainassa.
tuo niittomurska. Tää oli muistaakseni vuosimallia 86. Ja pitäis saada painoja lisää, kun niin kevyt tuo nokka. Tuossa on noin kyntäaurat. Niitä pitäis vähän projektoida vielä. Sieltä saa tunteja aika vähän joku 3800 sen verran tunteja. Niinku ikäisen häitä. Vuosimallia 86. Tuosta Jirsunasta mä en tiedä mitään. Rintavuotuna. Sitten kun nyt tehdään agrimarketti muuta hankkijaksi. Sitten sitä ennen hankkijalta ennen kuin hankkija muuttui agrimarketiksi ja nyt agrimarketilta taas hankkijaksi. Sitten seuraava. Tässä. Tää on tehty itse salajauhuttelulaite. Eli se hydraulisesti syöttää yhteen sinne. Ja tästä vielä puuttuu niin semmonen hydraulimoottori tuosta. Niin se pyörittäisi niinku näin. Vinssillä laskeutuu tuo puoli alas. Vanha tuo polttoainesäiliö tässä. Tää runko oli valmiina. Sitten on tää 900 valmitti, tää roju. Tää meni 500 valmitti, meni tähän vaihossa. Ja sitten tää myyntiin laitetaan viikon hinta nyt 5 tonnia. Muistaakseni kaikki ne kettineen päivänä. Sitten kyllä se toimii, ei siinä mitään vikaa ainakaan. Hydrauliikka toimii ja etukorma nousee ja toimii. Aivan järeä etukorma ihan tässä on. Sitten näytän nuo kauhat ja kaikki etukormat. Tuossa on yksi kivitaikko. Rokkipiisit. Pienkauha siitä vääntyy nämä rauhat. Sitten tuossa on yksi kauha, vähän paksumpaa rautaa. Sekin nosti. Toinen kivitaikko, sitä ei vähän olla käytetty, kun se on vähän huono. Kun siihen jää sen mutkainen kivet. Sitten mä varmaan näytän seuraavaksi tuolta niitä kärryjä. Mä laitan se kakkososana tonne tukeen tulemaan sitä kanssa. Eli tää jakso olisi nyt tässä. Mä kuvaan vielä kohta sen pätkän, kun mä menen leikkaamaan just sinne ruohoon, niin mä laitan sen toisena videona.